Tässä seuraavassa harjoituksessa kaikki on mahdollista. Sen nimi on näkymätön tanssi. Valitse siihen joku itseä inspiroiva musiikki. Ja yksinkertaisuudessaan harjoitus menee niin, että kun kuulet musiikkia, laita silmät kiinni ja kuvittele, kuinka tanssisit siihen. Mitään liikettä ei tarvitse näkyä ulospäin, se voi olla ihan siellä vaan mielikuvissa se tanssi. Mutta nyt käyttäkää tilaisuus hyväkseen, kaikki on mahdollista. Ei tarvitse välittää painovoimasta, ei tarvitse välittää, jos on jotain toimintakyvyn rajoitteita tai kremppoja. Voi antaa mielikuvituksen vaan viedä. Mitään ei tarvitse näkyä ulospäin, mutta jos tuntuu, että se musiikki alkaa liikuttaa kehoa, niin se on aivan sallittua elää siinä musiikin mukaan. Tai jos tuntuu, että alkaa tulee isompaa liikettä tai se tanssi haluaa niinku purskahtaa sieltä ulos, niin sitten tarvii turvallisuussyistä aukaista silmät, että ei telo itteensa tai ympäristöönsä. Mutta täysin näkymätön sisäinen tanssi riittää. Eli nyt laita musiikki päälle, silmät kiinni ja kuvittele, kuinka tanssisit.